No morjesta on teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Tervetuloa jälleen kerran Hello Neighborin pariin. Nimittäin uuden version pariin, tällä kertaa. Ja meidän naapurilla on jälleen kerran tämä vanha kunnon hullu talo täällä. Ja meidän pitää lähteä katsomaan, että mitä kaikkea yllätyksiä se on sinne löytynyt tälläkin kertaa. Ja mä onnistuin pahoinpitelemään meidän tuolin täältä, joten ei voi mitään. Mennään kyllä, että omakin kämppä näyttää täällä vielä olevan olemassa. Ja mitä kaikkea täältä löytyykään. Ainakin puhelin löytyy vielä nykypäivänäkin. Voin mä soittaa naapurille. Alo. Mä en tiedä, miksi mä tiedän ton naapurin numeron, kuten mä oon tainnut aikaisemmin sanoa, mutta tiedän vähän kuitenkin. Ja täällä ei niin kuin näy yhtään mitään, täällä on aivan pilkkopimeää, täällä on aivan sairaan pimeää, joten mennä nukkumaan. Nukkumaan siitä! No ei sitten, jos ei väkisin, niin ei sitten. Jes, mennäänpä sitten naapurin talolle, koska musta tuntuu, että meidän pitää käydä katsoa, mitä siellä on. Onko meillä sitä lappua täällä missään? Ei. Tää on muuten aika huonosti kiinnittää lamppu tässä maassa. Mä en veikkaa, että tuo saattaa kaatua. Mikä tää musiikki on yhtäkkiä? Miksi alkoi sama musiikki? Näpuri! Mulla on sulle asia. Aahas! Sä oot oppinut jotakin aivan uusia temppuja, nimittäin sä oot niinkö toisessa ulottuvuudessa. Tonko pitäisi olla pelottavaa, nimittäin tuossa ei ollut mitään järkeä, mutta ei se haittaa. Mennäänpä katsomaan tuota, mitä kaikkia naapuri täällä talossa löytyy. Olisi ihan kiva ja mukavasti, että täällä näkisikin jotain. Please neighbor, don't kill me. Mulla on liimaa tässä, voin mä syödä tuon liima. En näköjään. Onko mulla jotenkin taskulamppu jotenkin vastaava? Tässä on joku lamppu, voin mä ottaa sen mukaan. En. Älä soita naapurille, seis! Mä en halua soittaa naapurille, mä haluan etsiä lampun täältä jostain, koska täällä ei ihan oikeasti näe yhtään mitään. Miksi mä voin nukkua enää, niinku huono sänky, siis aivan surkea sänky nykyään tällä pelaajalta, tällä meidän päähahmolle, koska ei pääse nukkumaan. Miksi täällä soi musiikki? Moi! Sori, mä en tiennyt sulla ei saa soittaa, jos noin paljon häiritsee, niin laita puhelin kiinni. Koska mähän en lopeta soittamista ollenkaan. Naapuri, sulla on aika huono valaistus täällä kämpässä. Please don't kill me. Noniin, jos me tällä kertaa yrittäis tuota vähän asiallisemmin ja vakavammin pelailla tätä peliä, koska tämähän on alun perin tehty kauhupeliksi ja no, nyt kun tämä on pimeää, niin tämä jopa vähän vaikuttaakin sellaiselta. Käydä sieltä katselemassa tältä naapurin talosta, että tuolta löytyykö tältä mitään sisäänpääsyreittiä. Miten sä näit mut? Sä et oo just siinä ethän, hyvä, sulla ovilukos. Oho, nyt on kyllä melko eri... Oho, jaha! Mulla sulla hieno nenävä korva, mikä ikinä siinä nyt olikaan. Sulla sä oot kyllä melko erikoisen talon onnistunut rakentamaan, mulla on niinku pakko antaa pisteet siitä. Vielä kun oot onnistunut tekemään joku taskulampun tänne, niin olisi tietenkin ihan mukava. Miten sä jatkuvasti näet mut? Mitä mun pitää tehdä, että sä et näkis mua? Nyt ei muuten karhurauta ilmestynyt tänne ovelle, joka on ihan yllätys kyllä. Mistä sä näit mut? Et sä mitenkään voinut nähdä mua? Mitä mun pitää tehdä, että sä et näkis mua? Tää on vaikeampaa kuin aikaisemmin, kun tällä naapurilla on joku supernäkö. Ja se näkee kaiken, mutta mä en niin näe täällä pimeässä yhtään mitään. Ikkunatkin on tehty sillä tavalla, että noista ei enää niin vaan hypitäkään läpi, niin kuin se naapuri tuppasi tekemään. Tässä on joku ikkuna, mistä ehkä pääsi läpi, jos jotakin millä heittää, mutta kun ei ole. Ja tämä, mitä? Jaha, siinä on joku laatikko, joku vastaa. Kokeillaan, saanko me heitettyä se. Eikö tässä oikeasti ole mitään, mitään parempaa keinoa saada valoa. Täällä on kyllä jotkut lamput täällä, jep, mutta ne ei kyllä paljon auta. Miksi sinä menit katsomaan sen paikan? Jaha, miksi sinä menit katsomaan? Mikä sulla naapuri on? Jos mä rikotaankin sun tavaraa, niin sehän meinaa sitä, että se on vaan hyvä juttu. Ei sun tarvitse tulla katsoa, että kuka siellä on, koska mä toivotan sun tervetulleeksi hajottamalla sun ikkunat ja olemalla vähän mukava naapuri itsekin. Ei siinä, että sinä näyttäisit sellaiselle naapurille, joka vain toivottaa minut tervetulleeksi tänne kämppään ilman kummempia, koska mä veikkaan, että sä omistat jonkun aseen jossakin siellä, ja sä et vaan vielä päässyt hakemaan sitä. Sä heitit mua niin kauan pihalle, kunnes sä suuttasit, että sä alat riihumaan siellä oikein kunnolla, mä veikkaan, en tiedä. Mutta olisi ihan kiva, jos mä pääsin taloon, joten kerätäänpä näitä meidän laatikoita tästä. Otapa se laatikko. Kerätään meidän laatikoita, niin meillä on jotakin, millä rikkoa nuo naapuri-ikkunat. Näin. Meillä on niin kovat taskut. Jaha, moi. Äläpä tuu tän, moi. Älä heitä mua, stop. Et heitä mua. Sulla on niinku rautaset hermot. Mä heitän sua niinku laatikolla. Ja sä et tee mit. Nyt mun on pakko sanoa sulle, että sulla on tosi hyvät hermot, hyvä mies. Onko täällä joku hälytys just toimia, vaan kuulin mä ihan omiani. En tiedä. Hei, siinä on kello. Huomatta kello. Voin. Naapuri! Nyt on aika mennä nukkumaan! Ja minä aion näyttää se sinulle sille, että otat siitä ilmaisen kello itsellesi. Mahtava homma. Oikeastaan se ei tainnutkaan olla peruskello, kun posahti niin pahasti. Mutta mistä mä pääsinkään sisälle? Täällä jostakin mä annostuin rikkoon se ikkuna. Se oli vissiin tämä just. Näin. Mennään tästä sisälle. Naapuri ei tiedä, että mulla on täällä, joten hyppäneeksi tulee katsomaan. Näin. Yes. Mitäs täällä? Täällä on joku vankila selvästi. Täälläkin on liimaa. Mahtavaa. Mitä mä teen tällä liimalla? En varmaan yhtään mitään.
Mä heitän sun naapurissa, tuut katsomaan, mä heitän sua. Hyvä, et. Tää oli tämä ovi, tää oli vissi lukossa tämä ovi. Joo, siinä on ihan oikea lukkokin. Okei, siellä joku hakkaa sitä ovea. Okei, eli naapurilla on näköjään vankeakin nykyään täällä kämpässä. Mahtavaa naapuri kyllä. Mä en tiedä, onko tää niin mennyt oikeasti vangittamaan jotakin muita tyyppejä. Mistä mä laitan valot kiinni justiinsa? Mitä nuo tekee nuo napit? Ei vissi mitään. Mutta hei, täälläkin joku paikka. Mitä vie? Aloo? Puhuuko tää patsas vai mikä toi ääni on? Okei. Kuten huomaatte, niin tää tunnelma on hyvin erilainen tässä uudessa pelissä, kun täällä tosiaan on vähän kauhupelielementtejä. Täällä on pimeä, täällä on hyvin ihmeellisiä ääniä, ja tuo naapuri on entistäkin omituisempi kuin koskaan aikaisemmin. Mutta joo, mä en oikeesti, mun on vaikea uskoa, että tässä ei ole taskulamppua tässä. Okei, kyllä me joku lamppu saatiin. Noniin, tällä pärjää tarpeeksi pitkä. Jaha, sori naapuri, tää on mun lamppu nyt, ei oo sun. Mene, ennen kuin sä menet kiinni. Noniin, hei naapuri, tää on mun lamppu nyt, sä et tähän lampuun koske, tää on minun. Voin mennä tommoset sähköt kiinnittää päälle tuosta. Me ei ainakaan tainnut päälle mennä, kai, ehkä. Missä naapuri muuten, kun mä en näe sitä missä? Naapuri! Okei, se ei vissi ole täällä. No, hei, tää sähköt päälle. En mä viiti meidän naapurin sähköjä vie pois. Se ei ole vieläkään oppinut parkkeeraamaan kunnolla tässä pelissä. Se on vieläkin onnistunut ajamaan autonsa aivan surkeasti aitaan. Voi muuten vähän naarmuttaa tuota autoa jotenkin. Voimme naarmuttaa täällä penkillä sitä. Kaapu, toi jonkunlaisen naarmun jätti siihen. Hehehehehehe. Mä veikkaan, että oikeesti toi ei ole hyvä teko. Sulla on ollut se karhurautakin täällä näköjään. Pystyy jotenkin... Okei. Okay. Yes. Mä mietin, pystymään jotenkin jekuttaa sitä. Mikä tää ääni on? Näpuri! Sulla on kaunis taulu. Mä ottaisin itse. Tää on mun taulu nyt. Tää on mun kaunis taulu nytte. Mikä tällä ovella on? No niin. No, se naapuri on tuolla. Mä kuulun sen äänet. Yes. Missä meidän lamppu muuten on? Kun se tässä on. No niin. Sulla on tosi paljon liimaa täällä. Miksi sulla on liimaa täällä noin paljon? Mitäs tämä tekee? Ei varmaan mitään kovin hyvää. Koska siellä lähtee tulla ihmeellinen ääni. Otapa se penkki pois. Miksi mä saan tuota penkkiä pois? Mä jätän liivapurkin noin. Oho! Siitä lähti liian iso ääni. Okei, täältä pääsee pihalle. Hyvä juttu. Mikäs täällä on? Okei, se ovi on lukossa. Mun mielestä jotenkin niin hölmö, että meillä pitää niinku tällaista lamppua kantaa mukana. Että me mikäs täällä on? Onko täällä joku hauta-arkku? Näyttääpi olevan. Niin meidän pitää niinku tällaista lamppua kantaa mukana, kun ei ole taskulamppua olemassa. Jotenkin tosi hölmöä. Omalla tavallaan. Mut onko se naapuri tässä oven takana? Mä veikkaan, että se on. Aloo, moi. Ei oo. Siistii. Jes, hyvä. Ovi kiinni. Mikäs täällä on? Täällä joku patsas. Alkaako tuo puhumaan meille? Totasi ei. Alo! Moi! Mikäs huone tämä on? Mitäs täällä löytyy? Alo? Sulla on yhtä omituisia patsaita niin kuin täälläkin, kun tuolla muissakin huoneissa. Mikäs... Oho, kaukosääri. Onko sulla TVkin täällä jossakin? Nyt kannattaisi ehkä vähän parempi valaistus hommata tänne kämppään, kun täällä ei oikeasti näe yhtään mitään. Mä voin piilon tänne. Tällainen lamppu ei varmaan yhtään näy tuosta kenellekään. On niin hyvä lamppu. Älä kävele, please. Lähtee liian iso ääni. Moi. Hui, että! Mä en kyllä yhtään oottanut, että se naapuri oikeesti olisi tuolla. No älä, mikä sun... Aluks sä oot heittänyt muuhun muistakin. Ekassa versiossa heitit muuhun noita karhurautoja. Nyt sä toisessa versiossa heitit muuhun omenoita. Tätäkin vastaavia. Ja tässä sä heitit muuhun liimaa. Päätä jo, mitä nää haluat käyttää. Niin päätä jo, hyvä mies. Näppyri! Oho, moi. Sori. Mun ei ole tarjottu tehdä mitään muuta kuin vie sun kamppeet täältä. Onko se ovi auki täällä? On. Yes. Noni. Siellä olisi kaappi siellä naapurihuoneessa, johon pääsee piiloon. Noni, mene piiloon. Yes. Se ei voi tietää, että mä oon täällä. Se ei mitenkään näe tätä lamppua, mikä tulee oven läpi tuosta kätevästi. Se ei mitenkään voi tietää sitä. Eihän. Ei, ilmeisesti. Hyvä homma. Mennäänpä ulos. Se on aika nopea timet rauhaa. Se nyt on. Se oli täällä aikaisemmin, mutta onko se enää täällä? Ei. Täälläkin näkyy joku kaappi, mihin pääsee piiloon. Onko täällä mitään muuta jännää? Niin, se on tämä. Täällä on tää ikkuna, mikä mentiin hajottamaan. Okei, aivan. Tässä täällä löytää joku tyyli avain tai joku vastaava, millä mistä saa se yksi ovi auki tuolla yläkerrassa. Koska mä veikkaan, että jopa saattais löytyä. Mitäs täällä löytyy? Tää on vessa. Kyllä vessassa jotakin jännää, hauskaa. Oi, muuten kiinni, että se ei tuu tänne. Ovi kiinni. Kiitos. Moi. Jaha, siellä on naapurilla jotkut keitokset meneillään täällä. Löytyykö sieltä täältä? Voin ottaa tuon mukaan, en näköjään voi. Täällä on TV, aivan, niin täällä on naapurisänky. Siistiä, onko täällä naapuri avainta johonkin paikka? Omenaa ja... Taskulamppu! Kiitos, tätä mä oon ettinytkin. Mitä roskaa, mä heitän tuolin pois, noin. Jos mä nyt näkisin, no niin, nyt me nähdään jopa niinku jotakin niinku pitääkin. Mahtava homma. Otapa se, mulla on liikaa tätä roskaa. Hus.
Älä heitä taskulampua, et heitä taskulampua. Tää on mun arvokas taskulampu, et heitä sitä pois. Mä haluan ottaa tän taulun pois, en taskulampua. No niin, jes, eli tosta penkki talteen, ovi auki. Näin, okei, mä oon täällä. Ja sitten karhuraudan osan jättää tuohon. Missä meillä nyt oikein... Missä se naapuri avaa? Onko se avain sillä niinku naapurilla itsellänsä mukana, vai missä se niinku pitää jotakin avainta? Meidän pitäisi niinku vissiin sorkkarautakin löytää, kait. Koska tuossa tuo ovi on tosiaan niinku, se on naulattu umpeen. Ei täällä, ei täällä niinku näitä avainta löytyy mistään järkevästä paikasta. Mut siitä kun... Oho! Jaha, anteeksi, mutta mistä se löytyi? Missä se oli? Se, vaikka me ukko kääntyi tälle, niin mä en siltikään nähnyt sitä. No käydään vielä katselemassa, jos me löydettäisiin jotakin jännää tuolta naapurin talosta, että jos on niin samanlainen versio, tai jos on niin samalla tavalla kuin siinä viime versiossa, niin sehän ilmeisesti se avain pitäisi kulkea sen naapurin mukana. Moi! Onko nämä ovet muuten vielä sitä samalla tavalla auki kuin äsken, vai onko se naapurin saanut jopa korjata nämä? Ei, on ne auki. Me saatiin vaan meidän taskulampukin pitää. Tässä on karhurauta! Moi! Ripperino! What? What? Mitä? Miten me jatkettiin täältä? Mitä ihmettä? Mä menen kappiin piilkoon tässä, eikä tuossa. Noni, jes. Se naapuri ei niinku yhtään näe tätä lamppua, mikä tulee tuosta kaapin välistä ja välkkyy niinku niin sairaan. Se ei niinku mitenkään näe tuota. Ei niinku mitenkään. Ai kuule tuota ääntä, mikä just lähti, kun me onnistuttiin räjäyttämään sen koko kaappi. Koko talo. Moi. Kyllä se taas itse asiassa kuulossa, kun on vihaisena tulossa meiltä kohti. Mitäs täällä? Out of order. No näköjään, kun sinne ei pääse sisälle. Nyt naapuri, kuule, nyt naapuri laitetaan hommat selväksi. Nyt sinä annat mulle se avaimet, että mä pääsen tutkimaan, mitä löytyy sun talosta. Se on vaan täysin kohtuullista ja oikein. Moi. Jaha, mä... Jap. Ei selvästikään tässä pelissä toimissa, että yrität niinku liian nopeaa edetä, koska tämänhän pitäisi olla kauhupeli, joten tässä ei... Se ei ole sallittu, että sä niinku juokset vaan menemään täällä. Onko se naapurilla muuten täällä niinku takapihallansa mitään jännää? Aikaisemmin siellä oli mökki tai joku vastaava täällä. Nyt ei niinku näytä olevan yhtään mitään, vai onko? Ei. Hirveesti laatikoita kyllä löytyy täältä. Jaha, sori, mä en tiedä tänne saas tulla. Hirveesti näyttää laatikoita löytyvän, mutta oikeastaan mitään muuta. Oho, se naapuri on vaan nopeampi kuin minä tällä kertaa. Se saa mut tuolta takapihalta kiinni, jos mä niinku nyt menen tästä näin. Jos mä nyt menen täällä, niin sen ei pitäisi tietää. Jaha, okei, naapuri, moi. Jaksa. Sun pitäis mennä johonkin pikajuoksukilpailuun, koska sä oot selvästikin melko nopea juoksemaan. Jos mä menen niinku tälleen hitaasti ja hiljaa, niin se ei tiedä, että me ollaan täällä. Mä en taas tietääkin. Moi, hieno naama sulla. Sun ei tarvitse tuosta naamaa niinku ihan kiinni meikäläisen, kun sä oot mut kiinni. Sä oot käyttää sun käsiä silleen, ottaa vähän kauempaa kiinni. Ei sun sitä naamaa niinku tarvitse ihan oikeasti tunkea meikäläisen naamaan kiinni. Tuo on vähän epämukavaa ja epämiellyttävää, kun mä näen niinku tyyliin sun takaraivon sun pään läpi. Mitäs täällä löytyy? No naapurihan se sieltä löytyy. Se oli äsken oli paljon paremmin, kun se naapuri tuota ei ollut täällä. Se oli jossakin muualla, täällä pystyy paljon paremmin tutkimaan tätä paikkaa, että mitäs täältä löytyy? Hallo? Joo! Okei, okay, se on... Mä en tiedä, että spawnaaks joku on tuon samaan paikkaan. Se tuntuu kyllä olevan sitä samassa paikassa jatkuvasti. Aha, miksi mä hidastuin? Mitä ihmettä? Seis! Naapuri! Seis! Et sä pelottava, sä oot vaan omituinen. Seis! Ei tuossa ole joku ovi, mitä mä oon käynyt kattoo. Mene sisälle. Mene sisälle. Moi. Tik. No niin, hyvä naapuri. Moi. Yes. Jaha, mikäs tämä on? Jaha, okei, hieno neliö. Mihin tämä ovi vie? Aha, okei, se naapuri tietää, että mulla on täällä, joten valot päälle. Ovi auki. Jaha, okei, se oli just tuo ovi, mitä mä mietin, niin se vie just tuon samaan huoneeseen. Mitäs täällä löytyy? Täällä löytyy ei mitään. Moi. Ovi auki. Moi. Se naapuri tajus pysähtyä ja jättää homma siihen, niin saa meidät kiinni parhaiten. Okei, mä en kyllä mitenkään, mitä mä nopea kävin katsoin, niin mä en löytänyt sitä avaintatyyliä yhtään mistään. Ja naapuri haluaa tulla halaamaan. Halataan! Yes, noin, hyvä. Mutta joo, meikäläisen mielestä tämä video on ihan hyvä pikkuille alkaa tähän lopettelemaan. Mä niin kun tosiaan niin kuvialla tuosta, että miten tätä pitää jatkaa, niin ehkä on parempi, että lopetellaan tämä tähän, niin katsotaan sitten ensi videossa, että joko mä keksisin, että miten me päästään eteenpäin. Mutta hei, toivottavasti piditte tästä videosta. Jos te piditte tästä videosta, niin jättäkää ihmeessä tykkäs tälle videolle, niin se näyttää, että te haluatte nähdä lisää Hello Neighboria myöhemminkin. Ja jos teillä heräsi mitään kommentoitavaa, sanottavaa, vinkkejä, ehdotuksia, mitä tahansa, niin jättäkää niitä ihmisiä sinne kommenttilootaan videon alapuolelle. Ja jos ette vielä meikäläisen kanavaa tilanneet, niin kannattaa pistää tilaukseen siitä tilaa-napista. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videosta sitä mukaan, kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Joo, ei mulla kummempia. Kiitoksia, että katsoitte. Tähän on hyvä lopetella, joten pidemmittä puheitta. Se on Glyffi, moro!